Tämän illan kredoluennon otsikko tulee hebraiskirjeen 13. luvusta. Pertti kävi tätä upeaa kirjettä läpi syksyn raamattutunneilla. Ja eräs raamatunopettaja on sanonut, että hebraiskirjettä tutkittaessa on kuin seisoisi Himalajan vuoriston siellä pohjalla ja katsoisi sitä huippua, joka kohoaa yli pilviin. Samoin hebraiskirje kurkottautuu teologisiin korkeuksiin ja sisältää loistavia kuvauksia hengellisistä totuuksista, joita mielemme sen avulla tavoittaa. Tämä kirje kuvaa Kristuksen loistoa ja majesteetillista kunniaa. Hän on korkein ja ylhäisin. Hän on historian keskus, jota kohti kaikki tähtää ja keskittyy. Kun Jumala oli puhunut vanhassa testamentissa pyhiensä kautta monet kerrat ja monin tavoin, niin viimeisenä aikana hän on puhunut poikansa kautta. Tämä on Jumalan viimeinen ilmoitus. Jeesus Kristus, Immanuel, mikä tarkoittaa Jumala meidän kanssamme, on Jumalan kirkkauden ilmentymä tavalla, jota ei koskaan aikaisemmin ole nähty. Tämä on kuva hänen kunniastaan ja majesteettisuudestaan. Kenelle enkeleistä hän on sanonut, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Ei yhdellekään. Kaikki Gabrielin ja Mikaelin loisto ja suuret teot, joita he Jumalan käskystä tekivät, eivät tuottaneet heille sitä oikeutta ja kunniaa, mikä Jeesuksella on. Kun Jumala sanoi hänestä, minä olen oleva hänen isänsä ja hän on oleva minun poikani. Kirje jatkuu ja osoittaa, että Jeesus on suurempi kuin jopa Mooses, joka oli suuri lain välittäjä ja toisen kautta tiedon Jumalan kunniasta ja uhrimääräyksistä. Vanhan testamentin uhrit olivat vain kalpea kuva siitä, mitä oli tuleva, sillä Jumalan ilmoituksen täyttymys tuli julki Jeesuksessa Kristuksessa. Tämä on majesteetillinen kirje, ja sen sisältämä rikas teologia nostaa meidän katseemme taivaisiin. Tässä kirjeessä kerrotaan, miten meidän ylimmäinen pappimme, Jeesus Kristus, meni taivaan temppeliin ja vihmoi oman verensä taivaalliselle alttarille, toisin kuin kaikki aikaisemmat ylipapit. He olivat menneet maalliseen temppeliin ja siellä olevan alttarin eteen. Kaikki se kunnia ja etuoikeus, mikä vanhassa testamentissa heille kullekin heidän elinaikanaan annettiin, toimia Jumalan ja hänen kansansa välimiehinä, päättyi, kun he kuolivat. Mutta meillä on Jeesus Kristus, iankaikkinen ylimmäinen pappi, joka elää aina ja rukoilee meidän puolestamme. Hebraiskirjeen kirjoittaja lopettaa tämän majesteetillisen kirjeensä viemällä meidät sarjaan kehoituksia, ja hän aloittaa ne luvussa 13. Nyt illan aiheena on ensimmäinen, pysyköön veljellinen rakkaus, tai uuden käännöksen mukaan, pysyköön veljesrakkautenne elävänä. Tämä kehotus on upea ohje, ja se on hyvin ymmärrettävä, kun ymmärrämme, mitä uusi liitto merkitsee ja tekee mahdolliseksi. Meidät on nyt asetettu taivaallisiin Jeesuksessa Kristuksessa. Jumala on siunannut meitä kaikella hengellisellä siunauksella. Hän on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on meidät kutsunut. Tämän kaiken uusi liitto tekee mahdolliseksi.
Tämän Jeesus sai aikaan uhraamalla itsensä maailman syntien puolesta. Ainutkertainen ja lopullinen uhri, joka poisti eläinuhrit. Kirjoittaja sanoo luvussa 10, että mahdotontahan on, että härkien ja pukkien veri poistaisi synnit. Ainoa, mitä ne tekivät, oli jatkuva muistutus synnin pysyvästä ongelmasta. Ne osoittivat varjomaisesti tulevaan, kun kerran tulee päivä, jolloin synti lopullisesti sovitetaan. Mutta nyt kun kirjoittaja on perusteellisesti käynyt läpi tämän uuden liiton vapauttavan evankeliumin teologian, hän siirtyy evankeliumin tuomaan käytännön elämään. Tätä sen pitäisi merkitä meidän elämässämme. Meidän tulisi kantaa hedelmää Jumalan tekemän työn johdosta, joka hebraiskirjeessä meille yksityiskohtaisesti kerrotaan. Pysyköön veljellinen rakkaus elävänä? Millaisella sävyllä kirjoittaja tämän kehotuksen esittää? Se ei ole käskymuodossa, sinun tulee tai sinun ei tule, vaikka se voisi olla sanottu niin. Se ei tule myöskään määräyksenä. Hän ei sano, minä vannotan sinua Jumalan ja Kristuksen Jeesuksen ja valittujen enkelien edessä, että noudata tätä, kuten Paavali Timoteukselle ohjeensa antaa, vaikka hän voisi tehdä niin. Tällaisia ilmaisuja ei tässä kohdassa ole. Sen sijaan voimme kuulla armollisen kutsun, pysyköön veljesrakkautenne elävänä. Aivan kuin kirjoittaja tietäisi kaikki ne siunaukset, jotka tähän käskyyn kätkeytyy. Tulkaa, iloitkaa, omaksukaa, antakaa sen kukoistaa. Olkaa kuin kotonanne, levähtäkää veljellisessä rakkaudessa. Jeesus sanoi, tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne. Emmekö me kaikki kaipaa lepoa? Sen Jumala on lahjoittanut veljellisessä rakkaudessa. Me saamme olla kotona, me saamme ottaa rennon asennon ja levätä tässä filiorakkaudessa. Ja antaa sen rakkauden kukoistaa. Me voimme olla perhe. Saamme olla omana itsenämme muiden joukossa. Meidän ei tarvitse esittää mitään toinen toisillemme. Me saamme muun muassa auttaa, rohkaista, iloita toinen toisistamme. Me saamme rukoilla toinen toistemme puolesta. Me saamme tunnustaa syntejämme toinen toisillemme ja antaa anteeksi. Mutta mitä oikeastaan on veljesrakkaus, Philadelphia? Sana tulee kahdesta sanasta, fileo, rakkaus, ja adelfos, veli. Se on Jumalan perhevää rakkautta, joka ilmenee turvallisessa ilmapiirissä Kristuksessa. Sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä, ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapsuuden hengen, jossa me huudamme Abba, Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Me olemme kaikki hengellisen perheen lapsia. Jeesus on Jumalan poika, mutta hänen takiaan meidät on adoptoitu hänen veljikseen ja sisarikseen. Jumalan lapsiksi. Pyhä Henki toteuttaa tämän lapseuden meissä henkilökohtaisesti. Tuo sen meille omaksi niin, että me pääsemme nauttimaan Jumalan lapsen oikeuksista omassa elämässä hengessämme. Meidän rakkautemme
ja kiintymyksemme isään, Jumalaan, on heijastusta jumalallisesta työstä, jonka hän on saanut aikaan meissä, uudesti synnyttäessään meidät lapsikseen. Me kaikki Kristuksessa, Kristuksen omat, kuulumme Jumalan perheeseen. Ja me olemme siis horisontaalisesti keskenämme veljiä ja sisaria. Me olemme perhe. Ennen uutta testamenttia oli aivan kuulumatonta, että joku puhui perheestä muuten kuin niin, että perhe koostui veljistä ja sisarista, jotka olivat synnynnäisessä sisarussuhteessa, ja siitä muodostui perhe. Mutta kun luemme uutta testamenttia, niin saamme uuden käsityksen sisari- ja veljessuhteesta. Hänen vielä puhuessaan kansalle katsoi hänen äitinsä ja veljensä seisovat ulkona, tahtoen häntä puhutella. Niin joku sanoi hänelle, katso sinun äitisi ja veljesi, seisovat ulkona ja tahtovat sinua puhutella. Mutta hän vastasi heille ja sanoi sille, joka oli hänelle, jonka sen hänelle ilmoitti, kuka on minun äitini ja ketkä ovat minun veljeni? Ja hän ojensi kätensä opetulasten puoleen ja sanoi, katso minun äitini ja veljeni. Sillä jokainen, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon, se on minun veljeni ja sisareni ja äitini. Tähän meidät on kutsuttu, kun olemme pelastuneet yksin armosta ja asetetut Jumalan perheeseen nauttimaan veljesrakkaudesta ja sen tuomasta ilosta. Seuraavan viiden Raamatun kohdan aiheena on veljesrakkaus ja mitä se tarkoittaa. Ensimmäinen löytyy roomalaiskirjeestä, jossa Paavali käyttää 11 ensimmäistä lukua kuvaten evankeliumin teologista rikkautta, korostaa pelastusta yksin armosta uskon kautta ja huipentaa sen toteamalla, että ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Sen jälkeen luvusta 12 eteenpäin hän kertoo, mitä se saa aikaan meissä. Luvun 12 jakeessa 10 hän sanoo, olkaa veljellisessä rakkaudessa, helläsydämiset toisianne kohtaan, toinen toistenne kunnioittamisessa, kilpailkaa keskenänne. Uusi käännös sanoo, asian näin. Osoittakaa toisillenne lämmintä veljesrakkautta, kunnioittakaa kilvan toinen toistanne. Ensimmäinen asia, minkä huomaamme veljesrakkaudesta, on, että se on lämmintä ja kunnioittavaa rakkautta, jota osoitamme toisillemme, ilman että odotamme saavamme jotain takaisin. Eikö näin tapahdu juuri omassa perheessämme? Emme odota perheenjäsentemme ansaitsevan paikkaa perheessämme, vaan me annamme sen heille ilman mitään odotuksia. Tämän täytyisi tapahtua myös Jumalan perheessä. Siellä pitäisi vallita lämmin ja kunnioittava rakkaus niin hyville kuin pahoille, niin lihaville kuin laihoille, niin viisaille kuin tyhmille. Sillä aina kun tulemme yhteen, tulemme perheyhteyteen. Sanalaskuissa sanotaan, ystävän rakkaus ei koskaan petä, veli auttaa veliä hädän hetkellä. Vaikeina aikoina Jumala on luvannut auttaa minua ja olla kanssani, mutta hän käyttää veliä ja sisaria, jotka auttavat vaikeiden aikojen läpi. Oletko saanut kokea tällaista? Seuraava Raamatun kohta on ensimmäinen Tessalonikaiskirje 4.9. Veljellisestä rakkaudesta ei ole tarvis teille kirjoittaa, sillä itse olette Jumalalta oppineet rakastamaan toisianne.
Paavali olettaa, että heillä on selkeä kuva veljesrakkaudesta, ja he eivät tarvitse mitään uutta yllättävää tietoa siitä. Heillä on jo veljesrakkaus, ja niinpä hän jatkaa, että Jumala itse on opettanut teitä rakastamaan toinen toistanne. Veljesrakkaus Raamatussa ei ole vaatimus, haaste tai käsky, vaan se on hedelmä Jumalan läsnäolosta jokaisen uskovan sydämessä. Jumala on opettanut meidät rakastamaan toinen toistamme. Sehän on Raamatun koko sanoma, Jumalan rakkaus, Vanhasta testamentista Uuteen testamenttiin. Kaikki sen 66 kirjaa voitaisiin kiteyttää yhteen lauseeseen. Rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Raamatun kirjoitusten avulla Jumala opettaa meitä rakastamaan toisiamme. Me emme puhu lain vaatimuksista, vaan armollisesta etuoikeudesta ja ilosta palvella toisiamme. Kantaa toinen toistemme taakkoja, auttaa toinen toistamme ja rukoilla toinen toistemme puolesta. Tämä ei ole jotakin, mitä meidän täytyisi tehdä. Tämän Jumala on opettanut meille. Me olemme onnellisempia ja kukoistamme juuri silloin, kun palvelemme toisiamme. Ei silloin, kun saamme, vaan silloin, kun annamme. Samalla tavalla, kun olemme saaneet Jumalalta, niin annamme toisillemme. Tämä tapahtuu samalla tavalla kuin kuka nuppu puhkeaa kukkaan. Rakkaus puhkeaa ja laajenee asteittain kohti täyttä kukintaa. Miten hebrealaiskirje 13.11, pysyköön veljesrakkautenne elävänä, liittyy tähän? Jumalan rakkaus asuu jokaisen uskovan sydämessä, mutta se kehittyy ja kypsyy koko ajan. Se kasvaa ja kukoistaa. On asioita, millä voimme pidättää kasvua, ja asioita, joilla voimme edistää sitä. Kolmas Raamatun kohta on ensimmäinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku jae 22. Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa vilpittömään veljesrakkauteen. Rakastakaa toisianne hartaasti puhtaasta sydämestä. Tässä on kysymys elämäntavasta. Meidän pitää hoitaa ja ruokkia veljesrakkautta, mutta se on jo meissä. Ja Jumala tuo sen esiin meidän elämässämme. Meidän tulisi olla avoin astia, josta se voi virrata ulos. Meidän ei enää tarvitse tavoitella veljesrakkautta, aivan kun emme vielä sitä omistaisi. Neljäs Raamatun kohta on toinen Pietarin kirje 1, jakeet 3 ja 7. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemissa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osalliseksi ja pelastuisitte siitä turmelluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Niin pyrkikää juuri sen tähden kaikella ahkeruudella osoittamaan uskossanne avuja, avuissa ymmärtäväisyyttä, ymmärtäväisyydessä itsenne hillitsemistä, itsenne hillitsemisessä kärsivällisyyttä, kärsivällisyydessä jumalisuutta, jumalisuudessa veljellistä rakkautta, veljellisessä rakkaudessa yhteistä rakkautta. Tässä Pietari luettelee sarjan asioita, jotka ketjun tavoin liittyvät toisiinsa ja seuraavat toisiaan. Pyrkikää uskossa osoittamaan avuja,
avuissanne ymmärtäväisyyttä, ymmärtäväisyyttä itsenne hillitsemistä, itsenne hillitsemisessä kärsivällisyyttä, kärsivällisyydessä jumalisuutta, jumalisuudessanne veljellistä rakkautta. Veljellinen rakkaus kukoistaa jumalallisessa maaperässä. Se on veljellisen rakkauden hedelmällinen maaperä, jumalallisuus, Kristuksen kaltaisuus. Sen tähden meidän tulisi tavoitella pyhyyttä. Viides Raamatun kohta on Galattalaiskirje 5:22. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, sävyisyys ja itsensä hillitseminen. Veljellinen rakkaus käsittää lämpimän kiintymyksen. Se ei ole vain hetkellisiä tekoja, vaan sillä on pysyvä luonteen piirre, jonka Jumala saa aikaan meissä. Veljellinen rakkaus on luonnollinen hedelmä siitä, mitä Jumala on tehnyt meille, kun hän uudesti synnytti meidät. Pyhä Henki vaikuttaa sisimmässämme. Hänen vaikutuksensa kautta me jatkamme kasvuamme veljellisen rakkauden osoittamisessa, ja se kukoistaa pyhyyden maaperässä. Tämä on veljellinen rakkaus, jonka tulisi olla Kristuksen ruumiin seurakunnan hallitseva luonteen piirre.